Mä oon Jere Lehtonen ja mä asun Kurikassa Mietankylässä. Mä oon 13-vuotias. Mä harrastan pesäpalloa, salibändiä, metsästystä ja kalastusta. Ensinnä me aloitettiin kyyhkysistä ja se kyyhkystys oli aika kiva. Mä sain jotain, olisiko ollut 6 kyyhkystä. 9. 9 me taidettiin saada ja aloituksessa sain. Sitten me sain mun ekan jäniksen sen jälkeen. Sitten mä sain sinne niitä teeriä osana. Se ei ole pelkkää tappamista. Esimerkiksi alkuvuodesta, kun ei eläimiä vielä ammuta, niin siinä juoksutetaan koiria ja koulutetaan, eikä sitä aina ammuta, vaan se jätetään joskus pyörimään siihen alueelle. Niin se on hyvä lenkkikaveri sille koiralle. No siinä pääsee lähelle luontoa ja siellä on hauskaa ja sitten se on jännittävää. Ehkä eniten on jäänyt se mieleen, kun olin pappan kanssa passissa ja tuli se eka jänis passiin. Niin se oli ehkä se, mikä on jäänyt eniten mieleen. Malttia. Se on ainakin opettanut. Se on niin kuin se ykkösasia. Sitten sitä, että aina ei ole pakko saada sitä saalista. Että joskus kun koiriakin on vaan tärkeä lenkittää ja kouluttaa. No kiväärillä mä oon harjoitellut, kun mä menen tänä vuonna hirvimetsälle. Niin, mä oon käynyt radalla ampumassa liikkuvaa hirviä. Tavoitteena olisi eka sorkkaeläin saada ja sitten se mettokin olisi kiva saada, mutta se on aika vaikea. Mä kyllä suosittelen paljon, että tää pääsee luonnon lähelle ja se on hauskaa ja sitten lukee hyvin niihin kokeisiin vaan, niin kyllä sillä pääsee läpi.